Oletko miettinyt, mitä lääkkeelle tapahtuu sen jälkeen, kun lääke on lääkevalmista otettu? Lääkevalmisteet on erilaisia. On pistoksia, GLE-laastareita ja hyvin tyypillisesti esimerkiksi tabletteja. Jos mietitään sitä tablettia, se syödään, se menee sinne vatsaan, hajoaa siellä ja tyypillisesti se lääkkeelle vapautuu ja imeytyy suoliston kautta verenkiertoon, joka kuljettaa sen enemmän tai vähemmän tahallisesti ympäri kehoa. Ja jotta se lääkkeelle vaikuttaisi tehokkaasti, sen pitää saavuttaa täällä kehossa tietty pitoisuus, se pitää olla riittävän paljon siellä kehossa, jotta se alkaa vaikuttamaan. Ja siihen voi mennä aikaa. Esimerkiksi päänsärkytabletti vaikuttaa vasta joskus 15-20 ajan. Ja se saavuttaa tietyn pitoisuuden verenkierrossa. Toisaalta se ei saa saavuttaa liian suurta pitoisuutta verenkierrossa, koska se saattaa aiheuttaa vakavia sivuoireita. Ja taas näin kävisi esimerkiksi syöpälääkkeelle, jotka on käynyt solumyrkkyjä, jotka suurissa pitoisuuksissa aiheuttaa hyvinkin vakavia sivuoireita. Käytännössä kaikilla lääkkeillä on tietty ikkuna, jossa sen pitoisuuden verenkierros pitää olla, jotta se lääkehoito toimii tehokkaalla mahdollisella tavalla. Ja farmaceutical nanotechnologiassa mietitään uusia tapoja, uusia menetelmiä, uusia materiaaleja, joilla voisi parantaa lääkkeiden osuvista tähän ikkunaan, tai niiden pitoisuus pysyy tässä ikkunassa mahdollisimman hyvin. Esimerkiksi niin, että sen sijaan, että otetaan usein tabletteja, niin voitaisiin ottaa vaikka vain kerran yksi tabletti tai joku muu valmiste, joka huolehtisi sitä automaattisesti siitä, että sen lääkeaineen pitoisuus verenkierrossa pysyisi tasaisena ja optimaalisena koko sen lääkehoidon ajan. Niin, että esimerkiksi huonomuistinen potilas ei unohtaisi ottaa lääkettä, vaan se lääkevalmiste itse huolehtisi siitä, että se lääkehoito toimii. Toisaalta se lääkevalmiste voisi ottaa huomioon sen potilaan itsensä. Minkälainen se potilas on? Minkä kokoinen, minkä painoinen, vaikka minkälainen genomi sillä on? Ja se lääkevalmiste sen jälkeen voisi esimerkiksi 3D tulostaa niin, että se olisi jokaiselle potilaalle omanlainen ja huolehtisi, että juuri tämä potilas saa oikeanlaisen lääkinen. Ja juuri tämä potilas saa, tällä potilaalla on oikeanlainen profiili verenkierrossa, oikeanlainen määrä lääkeainetta. Toinen iso ongelma, mitä tutkitaan farmaceutical nanotechnologyssa, on se, miten saataisiin kohdistettua lääkeainetta jonkin tiettyyn paikkaan. Tyypillisesti se lääkkeiden vaikutusalue on melko pieni ja rajallinen. Se ei suinkaan ole koko keho, vaan se voi olla esimerkiksi silmänpohja, joku tulehtunut alue, joku elin tai elimen osa tai kasvain. Joka tapauksessa niin, että se vaikutusalue on pieni ja kaikki lääkeaine, mikä menee muualle, käytännössä on menee hukkaan tai vaikka syöpähoidon tapauksessa aiheuttaa niitä vakavia sivuoireita. Ja syöpähoidossa esimerkiksi jopa 90% lääkeaineista voi mennä ohi tästä kohteesta. Pahimmillaan jopa 99%. Ja tämä osumatarkkuutta yritetään palata farmaceutical nanoteknologiassa. Sitä yritetään parantaa tyypillisesti tekemään erilaisia lääkekantajia, vaikka nanopartikkeleita, jotka ovat hyvin, hyvin pieniä lääkekantajia, virusten kokoluokkaa vai partikkeleita, jotka kuljettaa sen lääkkeen elimistössä niin, että se hakeutuu tähän kohteeseen. Se nanopartikkeli voi olla pinnottuilla kemiallisella ryhmällä, joka tietää, minne sen pitää mennä ja osaa kuljettaa lääkkeen oikeaan paikkaan, jolloin se lääkkeen vapautuu siellä kohteessa ja saadaan paikallistettua se lääkkeen vapautuminen niin, että se lääkkeen vaikuttaa siellä, missä se pitää, eikä siellä, missä sen ei pidä. Tämän kohdistettu vapautumisen lisäksi voidaan tehdä tämä toisella tavallakin. Voidaan laukaista se vapautuminen tässä kohteessa, jolla on ulkoisella signaalilla, esimerkiksi magneettikentällä, ultraäänellä tai vaikka valolla. Niin, että kohdistetaan sinne kohteeseen signaali, joka aktivoisi lääkeaineen tai kantajan, niin että lääkeaine vapautuu vain täällä kohteessa eikä muualla. Tässä valokentässä tapahtuu lääkkeen vapautumista ja lääkkeen vaikutusta. Ja tällä tavalla saadaan parannettua, tehostettua lääkehoitoa ja tehty sitten myös turvallisempaa. Ja tämä valoaktivointi on myös hyvä esimerkki siitä, että tämmöisessä tutkimuksessa kohdataan erilaisia ongelmia. Tyypillisesti korvataan fysiologisia ongelmia ja kemiallisia ongelmia. Ja tässä tapauksessa fysiologinen ongelma olisi se, että valokohdistuminen näkyy hyvin tarkkaan. Mutta käytännössä tuon ihmisen kehon läpi menee vain punaista valoa. Ja se sininen valo jää kiinni vereen ja ihoon. Ja tuolla kehon sisällä voidaan käyttää tämän lääkkeen vapautusmekanismien laukaisuun vaan punaista valoa. Mutta se kemiallinen ongelma on se, että tyypillinen se lääkkeen vapautus vaatii sitä, että jotain kemiallisia sidoksia rikotaan. Ja se vaatii aika paljon energiaa. Tyypillisesti se vaatii niin paljon energiaa, että siihen tarvittaisiin ultraviolettivaloa tai sinistä valoa. Ja punainen valo, jolla on paljon vähemmän energiaa, ei yksinkertaisesti riitä.
jolla joudutaan ratkaisemaan fysiologinen ongelma, eli miten saadaan sinistä valoa kehon sisälle tai tuotettua sinistä valoa kehon sisälle, tai kemiallinen ongelma. Miten muokataan sen nanokantajan kemiaa niin, että se lääkevapautus saadaankin laukastaa punaisella valolla. Ja tämmöiset ongelmat on hyvin tyypillisiä muissakin farmaseuttisen nanoteknologian ongelmissa, eli meillä on fysiologisia ongelmia ja kemiallisia ongelmia. Ja näitä ongelmia pyritään ratkomaan farmaseuttisen nanoteknologiassa monitieteisen tutkimusryhmän avulla. Eli tehdään yhteistyötä farmaseuttien, kemistien, fyysikoiden, materiaalitekniikan osaajien, vaikka lääkäreiden kanssa. Ja yhdessä yritetään tehdä parempia, tehokkaampia, turvallisempia lääkkeitä tulevaisuutta varten. Ja tämä tekee tästä alasta mielenkiintoista ja haastavaa, ja siinä varmasti riittää tutkittavaa ja pohdittavaa moneksi vuodeksi.